Hei ja tervetuloa minun kasvun kansiooni. Harmillisesti minä en päässyt teidän kanssanne sitä esittämään. Mä olin jo valmistanut hyvän puheen, minkä mä olisin näin suorilta käsin tehnyt, mutta tehdään näin videon kanssa. Video onkin mulle vähän haastavampi, koska mä en kovinkaan mielelläni kameroissa esiinny, mutta tää on hyvää harjoittelua tulevaisuutta varten, koska videon ja kameran edessä tulee kuitenkin joka tapauksessa varmasti moneen kertaan vielä esiintymään, halusin tai en. Mä käyn näissä kasvuryhmätapaamisten aiheet kerta kerralta läpi. Ensimmäinen aihe on itsetunto ja miten mä olen siitä miten mä oon kehittynyt sen opintojen aikana. Ja mä uskon sen, että itsetunto on kehittynyt merkittävästi tämän 3 vuoden aikana, että ennen opintoja mä katsoin, että mä oon ollut erittäin ujo ja siten, että tavallaan, että onko musta ihmisten kanssa työskentelyyn ja ohjaukseen ja tällaiseen, mutta mun mielestä itsetunto ja esiintymisvarmuus, ne kaikki nämä on mulla lisääntynyt merkittävästi, että nykyään mä voin mennä esiintymään ihan kepposesti tällaisen luokallisenkin ihmisiä eteen, ja mä oon esitellyt yksin tai parien kanssa milloin mitäkin aiheita, että mä uskon, että itsetunto on kehittynyt merkittävässä määrin tämän opintojen aikana. Sitten voimavarat, eli oppijana, että miten pystynkö mä tunnistamaan näitä omia voimavaroja, että mikä on kaikista parhaat tavat minun oppia erilaisia asioita ja ylipäänsä näin, että kyllä mä oon sen tunnistanut ja näin koulun puolesta voimavarat, nämä on ennen muuta siinä, että minä kuulen asioita, mä painan ne siitä mieleen, eikä välttämättä muistiinpanoja tekemällä tai siinä, että mun käsiala on muutakin vähän heikko, mutta joten se muistiinpanot eivät välttämättä ole paras asia, ja voimavaroista mä voin siinä sanoa, että mä olen pikkuhiljaa alkanut oppia siitäkin, että tunnistaa omat rajansa, että kun on välillä tehnyt töitä tässä koulun ohella ja näitä, että vähän kaikki kärsii siinä kohtaa, mutta oppia sen, että joskus on sanottava ei ja keskityttävä olennaisiin asioihin, että tunnistaa omat rajansa. Sitten tunteiden käsittely, se on vähän tavallaan ollut aina mulle vähän hankala asia, koska tavallaan ei aina ole voinut sisäistää omia tunnemyrskyjä, vaikka mä välillä kuulostan erittäin rauhalliselta ihmiseltä, niin välillä sisällä sitten kuohuu sitäkin enemmän, että oppia käsittelemään omia tunteitaan, että ne tavallaan saa mahdolliset sisäiset myrskyt laantumaan esimerkiksi liikunnalla tai kirjoja lukemalla tai sellaisilla, ettei saada ne tavallaan purkautumaan rakentavalla tavalla. Ja se, en tiedä onko koulun ja opintojen syy vai ikääntyminen niin sanotusti, mutta nuorempana on ollut paljon enemmän vaikeuksia itse tunteiden käsittelyssä. Ja se on hyvä niin, että nyt se onnistuu. Sitten on ihmisessä oleva hyvä ja paha. Mä oon joskus ainakin ollut mulla on ollut mustavalkoisia ajatuksia liittyen tähän, mutta koulussa on
olen oppinut, että kaikki ei tosiaankaan ole mitenkään mustavalkoista, että enemmän niitä harmaansävyjä on kuin sitä niin kuin mustaa ja valkoista, niitä ääripäitä, että eihän tavallaan kukaan, kaikilla on huonoja ja hyviä ominaisuuksia, eikä sinänsä kukaan ole lähtökohtaisesti paha. Teot ovat pahoja ja näitä, ja jos joku ihminen näyttää, että hänen toiminnassa ei ole ikinä mitään hyvää, täysin oman edun tavoittelua ja vastaavaa, niin se usein on sitten, pitää ymmärtää, että se voi olla diagnosoitu sairaus ja tällaista, ja sellaista pitää yrittää niin kuin tavallaan nähdä kaikista ihmisistä jotain hyvää, vaikka se te olisi tehnyt vaikka ja mitä. Ja esimerkiksi mun harjoitteluja sijaispaikassa on kohdannut ihmisiä, jotka on tehnyt henkirikoksia ja kaikkea vastaavaa sellaista toimintaa, jota ei luonnollisestikaan voi millään tavalla hyväksyä, mutta tavallaan niin kuin siitä teosta on päästävä yli ja kohdattava hänet kuitenkin ihmisenä. Ja vastaavasti kukaan ihminen ei ole tavallaan enkään enkeli, kenelläkään ei ole sädekehää tai vastaavaa, että kaikista löytyy myös sellaisia piirteitä, jotka eivät välttämättä ole niin kutsutusti hyvyyteen liittyviä asioita. Sitten arvot olisi niin kuin vähän samantyylisesti, että niin kuin mulla on ollut nuorempana vähän tiukemmat käsitykset erilaisista arvoista, mutta ne on varmasti opintojen kanssa vähän löystynyt, että nähnyt erilaisia ihmisiä, erilaisia arvomaailmoja, erilaisia toimintatapoja ja toisaalta varmaan myös se, että 3 vuotta on kuitenkin 3 vuotta ja tässä on ikää tullut sen verran, että katsoo, että kaikki asiat eivät ole mustavalkoisia, ei niin kuin arvot ja tällaiset niin ei ne ole mustavalkoisia ja kuitenkin monella on erilaiset arvot, mutta niiden taustalla voi olla monella pyrkimys yhteiseen hyvään, vaikka ne onkin voisi olla toisistaan merkittävässä määrin ristiriitaisia. Mutta sitten arvoista, niin se on kyllä ehkä sinänsä kehittynyt ammatillisesti, että ihmislähtöisyys ja asiakkaan kunnioittaminen, vaikka ne kuulostaa itsestäänselvyyksiltä, niin ihmisarvoja, se on tavallaan syventynyt tässä, että kun on päässyt työskentelemään ja oppimaan erilaisien ihmisten kohtaamista, jotka voivat olla hyvinkin muista yhteiskunnasta hyljeksittyjä henkilöitä, niin heidän kanssaan, että heillä on luonnollisesti ihmisarvo siinä yhtä suuri kuin meillä muillakin ja heitä pitää kohdella kuin muita ihmisiä kohdellaan ja se voi olla monille yllättävän hankala paikka, että käsittää tätä, mutta mun mielestä se on niinku kehittynyt siitä, että en mä koskaan kuvitellut, että kenelläkään olisi huonompaa ihmisarvoa tai vastaavaa, mutta tavallaan niinku se on terävöitynyt. Sitten toi erilaisuus ja monikulttuurisuus, että tavallaan mä oon kasvanut sellaisilla alueilla, missä monikulttuurisuutta ei ole kyllä juurikaan ollut. Että nämä uudet kokemukset on tullut vasta myöhemmällä iällä, kun asuin hetki aikaa Helsingissä ja sitten myöhemmin näin, kun opinnoissa on tutustunut erilaisiin, esimerkiksi yhteisötalo Otavan niin kuin näihin monikulttuurisuusasioihin, on käynyt vastaanottokeskuksessa ja myös sijaistöissä on tavannut maahanmuuttajia ja pakolaistaustaisia ihmisiä ja niin se ymmärrys tällaiseen ja on kehittynyt kyllä huomattavasti, että ja myös erilaisuuteen, että tämä vähän niin kuin liittyy niihin arvoihinkin, että niin kuin
Meilläkin opinnoissa on ollut hyvin erilaisia ihmisiä erilaisista lähtökohdista. On ateistia, on voimakkaasti uskossa olevia ja näitä, että tavallaan laidasta laitaan, mutta me ollaan pääsääntöisesti kaikki kyllä, meillä on tullut hyvin toimeen ja erilaisuudesta huolimatta on onnistuttu tekemään ne vaaditut tehtävät ja siinä se on hyvä ja mäkin olen taas oppinut tavallaan erilaisuuden sietoa vähän paremmin verrattuna nuoruuteen, jossa vähän oli mustavalkoisempaa tämä ajattelu, niin kuin tässä koko ajan on ilmennyt. Että se on sitten, nämä asiat on löystynyt ja muutenkin. Sitten olisi tämä myötätunnon ja empatian kehittäminen, että mulla on ollut välillä vähän hankaluuksia sisäistää tällaista niin kuin empatian ja tällaisia, että kyllä siis kyllä mä aina tunnen myötätuntoa ihmisiä kohtaan, joilla ei mene hyvin, joilla voi olla sairautta ja tällaista ja kyllä mulla siis sinänsä niin kuin myötätuntoja ne on kyllä ollut, mutta empatiasta niin kyllähän siis, en tiedä, tällaisia asioita on pohtinut tässä opintojen varrella ja kyllä se on ihan niin kuin selvää, että näitä empatia- ja myötätuntoon liittyviä kysymyksiä on tullut esitettyä ja pohdittua näiden opintojen aikana, että joskus on ollut sellaisiakin, että tilanteita nuorempana, että olen miettinyt, että omapa on vikas, mutta en mä sellaista olisi sillä nykyäänkään sanonut ja saatikka sitten nyt, että kenen harva tavallaan niin kuin on onnettomuus ja nämä on tavallaan omaa syytä, että tavallaan tragedioita on ja tavallaan siihen niin kuin suhtautuu vähän tavallaan herkemmin näihin kuin ennen. Sitten toi näkökulman vaihtaminen, siinä mä oon kyllä kehittynyt huomattavasti näiden opintojen aikana, että joskus olen vääntänyt oman mielipiteeni puolesta niin pitkään, vaikka tavallaan tiesin, että näkökulmaa voi olla vähän väärä tai virheellinen, mutta olen pitänyt siitä kiinni, niin siitä on ollut välillä vaikea tunnustaa, että on ollut väärässä, mutta täällä kun on harrastanut näitä erilaisia mielipiteenvaihtoja ja väittelyitä, niin kyllä mä uskon, että mielipiteen vaihtaminen ja näkökulman vaihtaminen tavallaan niin kuin sille toisen ihmisen näkökulmaan niin on huomattavasti nyt parantunut, että välttämättä ei nyt tarvitse mielipiteitään vaihtaa, mutta siitä, että millä ajatusmaailmalla tämä toinen henkilö pitää tätä näkökulmaansa parempana kuin esimerkiksi mitä minä pidän omasta mielestäni, niin se on kyllä parantunut huomattavasti, että se kyky tavallaan asettua toisen ihmisen näkökulmaan ja lähtökohtiin, niin se on parempi. Sitten olisi tämä yhteisöllisyys ja se on vähän hankalampi kysymys. Meillä on ollut aika tiivis vuosikurssi sosiaalialalta ja tavallaan on ollut tavallaan yhteisöllisyyttä ja näitä me-henkeä, mutta vaikka onkin eikä vielä isompi yhteisöllisyys on tullut näistä kasvuryhmän porukasta, että heidän kanssaan on ollut tiiviimpi me-henki, mutta kyllä se näin niin kuin usein muutenkin. Ja sitten mitä näissä harjoitteluissa niin olen huomannut, niin asumisyksiköt ja nämä niin muodostavat tiiviitä yhteisöjä, että henkilökunta kuuluu olennaisesti siinä, missä asukkaatkin, että sekä Sininauhalla että Tukirangalla
oli se, että niin kuin, se on omanlaisensa pieni asuinyhteisö ja sen yhteisöllisyys ja meihenkin on ollut merkittävä. Samaten tämä yhteisöksi voi vaikuttaa tämä verkoston niin kuin kolmannen sektorin kanssa, että sekin muodostaa omanlaisensa yhteisön ja yhteisöllistä meininkiä. Ja sitten on viimeksi tämä luonto ja ympäristö, että tavallaan siitä mulla on varmaan erilaisia näkökulmia kuin monilla muulla, kun itse on kasvanut tällaisella puolimaaseutualueella, niin se on tavallaan ollut lapsuudessa niin kuin aina läsnä, että ei ole oppinut tavallaan sinänsä pitämään sitä niin kuin muuten kuin itseisarvollisesti, mutta nyt kun on asunut kaupungissa, niin kyllä sillä luontoon lähteminen on, ja esimerkiksi kansallispuistoihin kävelyt ja tällaiset vastaavat retket, niin ne on muodostunut aika tärkeäksi, ja kyllä mä hyvin mielelläni menen tonne Porin metsään kävelemään koulupäivän jälkeen ja vastaavien työrupeamien jälkeen vähän hengittämään raitista ilmaa ja kuuntelemaan lintujen laulamista. Mutta sitten ehkä yhteenvetona tosiaankin, että kyllä tämä sosiaalialan opinnot on mua kehittäneet ihmisenä monellakin eri osa-alueilla. Toki myös siinä, että onhan mulle ikääkin karttunut tässä ja kun opintojen alkaessa mä olin lähellä 20 kuin 30, niin nyt tässä 30 alkaa lähestyä jo uhkaavasti, niin ehkä senkin takia tässä on katsonut, että nyt on vähän muuttunut kyllä. Mutta kyllä koulukin on siitä mua ihmisenä kasvattanut aika mielellään. Kiitos kasvuryhmille, että meillä on ollut oikein mukavia juttutuokioita ja näitä, ja mehän nähdään vielä Tammen tilalla ja toivottavasti sitten myöhemminkin elämän varrella. Kiitos.